Jes, tänään on meidän apuohjaajalle luvassa pienoinen yllätys. Mä haluan vähän demonstroida pari asiaa, että mikä on brassijutsun sininen vyö, mitä se tarkoittaa niin kuin käytännössä konkreettisesti. Ja toisekseen sitten, että tuo brassijutsun juuret on itsepuolustuksessa ja siinä kamppailussa. Tää lyö meidän peruskurssilaisille vaparihanskat kätteen ja ne saa yksitelle hyökätä meidän apuohjaajien päälle. He saa lyyä, he saa potkia, he saa kuristaa, he saa painia, he saa tehdä kaikkia. Niin vähän niinku tämmönen itsepuolustustilanne ja Tonin ja Tuomaksen pitää sitten brassijutsua käyttää ja selviytyä siitä tilanteesta. Ja he pääsee niinku demonstroimaan sitä, että mitä pystyy tekemään, miten pystyy puolustautumaan, kun on reilun pari vuotta harrastanut jutsua ja on saavuttanut se sinisen vyön, niin saadaan vähän niin kuin lihaa luitten ympärille ja konkretisoitua sitä, että mitä se tarkoittaa tuo brassijutsu ja miten se toimii niin kuin käytännön tilanteessa, kun toinen tulee päälle ja haluaa lyödä sun. Niin katsotaan, miten meidän ohjaajat ottaa tämän vastaan, että lähteekö ne tarttumaan tähän haasteeseen. No niin, jatkat. Surprise, surprise. Teistä mitään iskulajia harrastaa? Joo, joskus monta vuotta sitten. Viimeksi joskus 4 vuotta sitten pystyssä tehnyt jotakin. Itellä ei kyllä niinku, ei mitään. Et mennään puhtaalla jyöt. Sillä, siellä otetaan. Käydään muutamia eri tilanteita. Jonkun kanssa voi lähteä pystystä, ihan normitilanne. Sitten mennään suletusta kaardista kaveri päällä. Kaveri sivuhallinnassa päällä, kaveri mountissa päällä ja kaveri selässä. Kai sillä ei ole sulla pärii. Kaikki se Tomi meidät pistää. Ollu ei. Tänään päästään vähän demoamaan sitä ja testaamaan sitä, että miten brassijutsu toimii itsepuolustuksessa. Sitten toinen, mitä niin kuin haluan demota ja näyttää, että mitä käytännössä tarkoittaa, kun on brassijutsu sininen vyö. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Ja te pääsette mukaan tähän empiiriseen kokeeseen. Ja me tehdään semmonen homma, että me otetaan hyvät lämmittelyt. Sen jälkeen te saatte ottaa vapautteluhanskat tuolta kätteen. Ja te saatte ikään kuin hyökätä meitä vastaan. Toivottavasti ne ei lähde tyrmäämään. Tänne tulee painavimmat. Kysy kaverilta, että paljon painat. Joku järjestys tähän pitää saa. En tiedä. Montakohan herrat saa joutua ottamaan. Ketä jännittää? Yes. No niin, me ollaan täällä myös haastamassa itseemme ja aina kun jännittää ja me tehdään asioita siitä huolimatta, niin mennään jostakin läpi ja lävitse ja ei voi olla rohkea, jos mikään ei jännitä. Me ollaan nyt vähän rohkeita, kun meitä kaikkea jännittää tehdä tämmöistä. Ensimmäinen kierros lähtee pystyottelulla. Tuu vaan, mikä sun nimi on? Mikki. Ootko harrastanut karate ja taikoksen ja mitään pystyttelua? Tarkoitus ei ole nyt, että kuka saa coachin tyrmättyä, vaan edelleen haluttaisiin, että oltaisiin niinku kaverilta tämän jälkeenkin. Hyvin nousee sykkeet. Ja oli kyllä jännittävää. Tulee uutta kaveria ja positio vaihtuu. Mutta jutsu on kehitetty itsepuolustuksen ja kamppailun ja sen pitää toimia. Sun pitää pystyä puolustamaan itsesi. Tässä on niinku hyvä konkreettinen esimerkki siitä, että mitä se brassijutsu on. Se toimii käytännössä oikeassa tilanteessa. Oikeita lyöntejä vastaan, hyökkäystä vastaan. Ja
sit se on hikistä ja se on atleettista ja siinä on luova puoli ja se on kyllä jutsu on ihana.